Ja terve. Joo, missä tässä on puuta? Joo, vähän äkistä. Kassu, missä on? Täällä hakkaan puuta. Et sä tähän mun puuhun tuu. Fraa, missä olet? 5 riittää. Ei, joo, Ei. 5. Missähän se Iron Golem on? Mä menen ääräs. Ei. Missä se? Tulet tänne. Mitä? Ihmettä. Mitäs ne teki? Et oo tosissas. Et oo tosissas. Mitä ihmettä ne teki? Ihan sama. Joo, no en mäkään tiedä, mutta mä... Täällä on jotain kukkia vaan maassa. Siis mitä sä teet? Hitsin dörtit. Dörtti, se hengen pelastaa. Ujikano. Hitsi. Mitä sä teet? Kuka kituu? MR Toto 200 drone. Mitä hukut liikkeessä? Miksi sinä teit noin? Hei, Juntti, missä on Iron Golem? En mä tiedä. Mä menen mun vakiota. Missä ihmeessä mä... Oottakaa! Ui. Ei enää sittenkään mitään. Täällä. Missä kaikki on? Mä oon täällä tulossa sinne. Kylään. Tai siis mä oon kylässä jo, mutta siis katsoko... Se logiitti. Ai, täällä on. Olisikohan tämmönen iso kylä, niin siellä 2. Täällä on 2 paikkaa. Ja täältä löytyy rautaa hirveästi. Ja konstaatti. Paitsi että sitä oli kyllä 1. Missä kaikki on? Mä juoksee sinne. Mä otin jos jotain päästä kaikkea. Hei Konsta, mennään etsiä se Iron Golem, niin lyö sitä taas. Joo, se Iron Golem lähtee vähän mun perään. Se on kiva ärsyttää sitä. Joo, sitä on. Hauskaa. En mä tiedä. Mä alan löytää se mun... onko täällä se mun... Tässä on Iron Golemi! Hei kattokaa! Kassu, missä on? Hui! Mä löin sitä! Ei se johtaa mua! Älä lyö sitä! Älä! Älä tee niin! Mä kierrän. Koska se on täällä, koska se tappaa hirviöt. Mitä väliä? Kyläläiset säilyy. Squeak! Squeak! No niin. Missä sä oot? Missä se ihmeen... Mitä siellä tapahtuu? Missä se ihmeen Iron Golemi on? Tuota. Tuotta. Mä lähden... Tästä lähtee vaikka meidän... Et oo tosissas. Älkää sitten hyppikö kasvinaisten päällä. Hihihihihihihihi. Minä koska koko... ne tuhoutuu. Hahaha, minä hypin niiden päällä. Typerys. Et tee oikeesti kasvu niin. Oho. Täällä on villager. Mutta missä se vitsissä se Iron Golemi on? En mä. Sitä on hieman hankalaa, Frans. Eikä miksi ihmeessä, koska siitä on hyötyä. Hukkasin itteni. Tulkaa tänne. Mä hukkaan kohta itteni. Onks sä kaivossa? Et. Mä teen kaivossa. En tule sinne. Kauhea ääni tuossa syömisestäkin. Ui. Smash. Varo sitä. Se Iron Golem saattaa tulla mistä vain. Hei, täällä se on. Lähtikö se johonkin rynniin? Ei, täällä se on ihan rauhallisena. Se ei vaan ne tiedossa. Ui, squeak! Ui. Nyt tapahtuu hirveitä. Se juoksee mun peräänsä. Hei hitsi, mä en jaksa edes juosta
äkkiä. Juokse. Niin menenkin kohta taloon. Vaikka tommoseen varastoon. Hei, muistakaa sitten, jos niinku otatte jotain ruokaa, jos otatte ruokaa pellosta, niin kylväkää siemenet takaisin. Koska muuten... Minä menen tappamaan sen. Noot! Huitta! Siis... Mitä se löi ikkunasta läpi? Hauskea. Älkää ottako sitten niitä mun tavaroita. Kohta se kuitenkin rynnistää mun ja Fred. Mun se on rynnisti. Ai jaa, sä löit sitä. Tuolla se on. Tän läheisessä varastossa pitäisi olla mun tavarat. Ei häteä. Ei häteä mitään. Mitä sä teet? Ottakaa sitten joku talot itsellenne. Mä oon ottanut. Täällä on vaan. Täältä. Hei, mä otan nää kirjat täältä. Joo, päätän ne. Mä sölleen. Missä mun tavarit on? Missä mie tavara olla? Ihan sama, ei mua kiinnosta. Melekonen rakekolemme se kyllä onkin. Rakekolem. Tässä on siemeniä. Eikö se tarvitse kiveä? Mä tarvitsen myös uuni. Missä se tyhmä rakekolem on? Äläkää sitten... Joo, ei tapeta sitä Iron Golemia, mutta sitä saa lyödä, sillä on. Me luultiin Kassun kanssa ensin Vitsi, joku spavuneri. Kattokaa nyt. Täällä on tämmöstä koblestone. Hieno spavuneri. Hieno spavuneri. Porsasta ei saa edes lihaa. Kuinka laiha porsas se oli, kun siitä ei tule edes lihaa. Mikä ihme paikka tää on? Hei, täällä palaa. Ai joo. Oho, ui vitsin kirjasto palaa täällä. Ai siellä... No sammuta se! Vähän hankala. Eikä... Ei kun, tää onkin teurastaja. Onko teurastajan paja kunnossa? Vitsit, täällä ei oo tavaroita. Konsta tietysti otti ne sieltä. Eikä. Täällä on rautaa. Ei hajoo nää blokit. Vitsit. Alan kuolla. No niin, mun täytyy tehdä se crafting table. No joo, täällä. Mä oon jossain huitsin nevarassa, josta mä teen yhtään mitään. Minä hakkaan kiveä. 8. En mä tosta hakkaa. Mulla on 8 tortsia. Ala lennä laavaan. Ai niin jo, tosta tulee reikä. Oho, kirjasto. Eikö te? Katsokaa mikä paikka täältä löytyy. No, Täällä on paikka. sikaa. Täällä on Biggisteli. Big. Kattokaa oikeesti tätä luolastoa. Työläiset on niinku tyhmiä. Ne rakentaa taloja, joihin ei pääse sisälle. Missä olisi rautea? Ei voi tehdä mitään. Mitäs täällä tapahtui? Hirveitä. Ai joo. Ai joo. Mä en pääse täältä ehkä pois. Mahtavaa. Taas tää teki tän. Mikä tää vaivaa? No niin taas. Hei, missä mun talo on? Mitä mä lähdin edes etsimään? Missä mä oon? Minkä takia toi on edes kuvattu noin sivusta? No ihan Jee, tää on mun talo. Mä menen kotiin. Jos Ihan mä sama. selviän kotiin. Hakkaan No koplea. niinpä tietenkin. Nyt mulla... Ja hakkaan tosta tuohon plankkeja. Oho! Tää teurastaja talo hieman paloi. Mutta on täällä sentään vähän kattoa jäljellä. Yritätkö sä sammuttaa niitä liekkejä? En. Mikset?
En mä ylittänyt niihin. Laavaa. Koska se katto palo. On. Katos tätä. Tämähän on Kukas laavaa. se on? Sehän. Kukas No sinä laavaa olet? nyt tuosta sepänpaista selvittää syy, niin se... Miten toi toinen ei voi nähdä mua? Mä tein miekan. Pois mun talosta. Pois. Hei, älä tapa mä tuon. Pois. Iron Golem on täällä. Mä menen ärsyttää. Missä sä oot, Konsta? Täällä mun talon nurkalla. Kerran se löi mut tonne. Terve Golem. Kerran se niinku huitas mut sen mun talon katolle. Se ei pääse ovesta. Tai siis Pääse. Miten sulle sitä? Ei vitsit. älä työnnä mua kyläläinen. Mene ulos jos Pian. olla. Missä sä oot? Mä oon tämmöiselle talon katolla. Mä oon omassa talossani. Ei tuolla! Mä en uskalla tulla. Mä hyppäsin talon katolta alas. Täällä on joku Koska mä en crafting. uskalla Vitsin tulla crafting ulos, koska table. siellä on se. Koska siellä on se. Spidereita. Oo. Creeper. Oo. Tossa se, Räjähtänyt. Kyllä. tossa se golemi on. Se vaan Konsta, rikoppa se Mitä ihmettä? Ikkuna läpi, eikö se sitä tiedä? Joo, se lyö ikkunan No, läpi. mua se ei ainakaan tappanut ikkunaa. Hajottiko se ikkunan? Siis mä löin Iron Golemia. Älä mene sinne taloon sisälle. En. Mut siis tää on Iron Golem. Mä... Ihmettä, mitä sä kuvaa Temppa Tuo ei niinku näy toi kassuruutu ollenkaan tossa. Näkyy se. Äkkiä talolle. Miss? Skeleton. Headshot. Zombi. Se on autiolla paikalla ja täällä on ihan hirveästi. Mitä väliä? Eikä. Löydät pian kotea. Kun mä spammasin johonkin oudolle asiavuoteen. Mä näen jonkun tekstiä, se on hirvittävän kaukana. Et sä tiedä mihin pitää mennä. No enpä kun täällä on. Ei sinne. Se joe yli. Uchikano. Letto. Tuolla on creeperi. Missä on MR Creeper? Kattokaa. MR Creeper, missä sä oot? Tuolla on se skeleton varmaan, joka tappoi sen Fredrikin. Mä en tiedä yhtään mihin pitäis mennä. Oho. Et oo tosissas. Zombi tappoi mut. Joo. Mä en pääse pois täältä. Oma moka. Tuolla on joku creeperi. Älkää nyt vaan menkää kauas kylästä ja sitten. Huikaskaa. Ketä? Sitä creeperiä. No se oli aika kaukana kylästä. No kuoliko? Ai se seuraa mua vieläkin se creeperi. No koska se. Mä en edes tiedä minne mä kuolin. Ihan sama. Aina voi tehdä uudet taveret. Fredrik, oliks tossa nyt mitään järkeä? Oli. Mitä se haittaa? Kylläpäs. Mitä ihmettä? Ai se oli se skeletoni. Nyt karkuun. Siis... Et oo tosissas, taas kuolin. Ihan sama. Mitä väliä? Joo. Joo, eiköhän tää jakso olla tässä. Sitten jo. Tää jakso alkaa olla tässä siis. Nähdään ensi videossa, se on King Cup ja heipä hei!